Kukas nyt nauraa? Se taidan olla minä. Taikuus hauskaa on, se tiedetään kyllä. On sulla varmaan kaniini hatussa. Nyt pokka pitää, kun me katsotaan kumpi hihasta jokerin vetää lopussa. Sä koitat parhas ja taistelet, oot leikki kaverisä muuta. Et mä sanon suoraan sen, kun vanhanaikainen sä olet kakkonen. Kissa hurja, mutta poikanen. Lakiluonnon tää nyt matemaattinen. Mä sulta pallin alta aina vetäisen, kun sä olet kakkonen. Sua vastaan, ainoastaan, tarvin sormen. Kumpaan mä tuulemaan näin hurlum hei. Vai jos sä vielä tahdot käydä haastamaan, tule päälle vaan. On aika käydä riitaa hautaamaan. Siis anna kaikki, mitä irti saat, pane vankilaan ja käy leikkaamaan. Mä sieltä pakenen ja sua muistelen, sä olet kakkonen. Ei sinun hokkus pokkus mua säväytä, sun taikatempuistas mä en välitä. Kun sua katselen, mä sanon suoraan sen, sä olet kakkonen. Sua dominoidaan, psykopatisoidaan. Sä olet surkea, susta en saa edes vastustaa. Siis nuikuta ja malitta, sut sain mä kiinni housut kintuissa. Mä kota leikkelen ja sua sääli en. Mä laatikkoon sun laatikon ja vangitsen. Oot mulle pelkkä roska päällä laukasen. Sä olet kakkonen.